Helsingissä luodaan. Julkisivu duunarit ne Tallinnasta tuodaan rauhaa. Ei mistä halvemman osaada, sillä niin me tehdään Helsingistä sangrillaa. Hävitetään lepakot ja muutkin parasiitit. Eduskuntatalon näissä rojumakasiinit alleluijaa. Ei huuta nolla toleranssi juhlivartiointi liikennään. Yhteiskunnan yllä liehuu taantumuksen viiri. Turvakameroilla luodaan pelon ilmapiiri. Rauha ei olo avaisi valtaputkan tarran liimajat ja talon valtaaja. Miksi kaikki tuntee Johanna maataloustukiaisen, niin kuin kolmen sepän kodittoman romanialaisen? Alleluja, ei Turun sierroviolle, seiskapäivä aidon synnään. Siksi sillä luottokortit valtavasti lainaa. Unholaan on vaipunut jo Veikko Ursti vainaa. Rauhaa ei heitä pois ja osta uusi. Se on pikavippi, karhukirjen maksuhäiriö. Keväisin ne kodittamat sulatella jäästä. Katko kävin ylle, mutta katkolle ei päästä. Alleluja ei Suomen päihdepolitiikka. Pamit pervitiimi suputeksi ja se ynnä pöntö, pynnönen ja piippo. Juolahtaki mieleen laati hemoes ja hiitou rauhaa. Ei vinkki miehen viskipullo, valeosto, vasikka ja KRP. Maamme maahanmuuttopolitiikka kusee omaan nilkkaan. Jos toimo soin, niin trauman takaa äänestyksen vilkkaa. Rauhaa ei oikeisto populisti, se on Halla-aho, Jökerajanen ruuhu. Se kun saa DHD-instituutin, sitä ei voi sotto osti, kun pikki auri ennen kaks kakkosensa osti. Rauhaa ei mun jaulikolla lahtas Kauhajoen Matti toista kymmentä. Hyvinvointivaltiota Helsingissä luodaan, julkisivut duunarit ne Tallinnasta tuodaan. Rauhaa ei mistä halvimmalla saadaan. Sinä niin me tehdään Helsingistä saadaan.